No vittu. Join ja voitin. Karake on mestari ja juoma. Joo, tässä valmistaudutaan tulevaan kauteen vähän. Katsotaan kamoja kasaan ja odotellaan lumia tässä. Tämmöstä pikkuhuolto toimii. Joo, testaillaan vähän. Tuuleekin saatana. Uutta aggregaattia, että lähteekö tää käymään. Ensi puraisu. Tää on äkin jumissa. Aukas se. Ei täällä kyllä, mä en löydä ryyppyä, niin mä totean, että täällä ei ole ryyppyä. Problem solver, ei muuta kuin käynti. Bensahan ei ku pitää tossa. Mitä se ovelmassa paikassa? Kokeillaan. Lähti käymään. Homma toimii. On yllättävän hiljainen tota. Joo. Ei tuu ihan heti häätöjä potilta, toivottavasti. Jep. Toimii. I'm ready to go right now. Redline comes with the etätoimisto. Näkemiin. Ai helvetti! Vittu mikä sunnuntai! Mitä tapahtui? Se katkes! Mennään kattoo. Kohta se on. Ei. Se on rikki nyt. Eiköhän lähetä himaa. Eilen loppu miehistä voimat, tänään loppu välineistä voimat. Meni bungeja toista kertaa poikki ja homma rupesi vasta pari vetoa sitten niin kuin toimii. Nyt täytyy varmaan ostaa uusi tai jotain. Vähän viivästyy nää kuvaat. Viime vuonna meni kumminkin paljon paremmin. Saatiin vissiin ekassa viidessä päivässä paljon shotteja. Nyt on jo kolmas päivä kun kuvataan ja nolla shottia. Mutta tästä jatketaan. Elikkä kauden kolmas potti. Mitä kerrottavaa? Ei oo vielä yhtäkään shottia tullu. Tällä keissillä katkes bungee. Eli tääkin meni niin sanotusti päin persettä.